Hei ja tervetuloa meidän Suomen oppimisen podcastiin. Tänään puhumme tulevaisuudesta. Siis huomisesta, ensi viikosta tai ensi vuodesta. Tarvitset tätä aihetta arjessa koko ajan. Suunnittelet, kerrot ja vastaat kysymyksiin. Se on totta. Huomaan usein, että haluan puhua tästä, mutta olen epävarma. Juuri siksi teemme tämän tänään. Ja kerron sinulle heti alussa jotain tärkeää. Et tarvitse monimutkaisia lauseita puhuaksesi tulevaisuudesta. Arjessa ihmiset puhuvat siitä tosi yksinkertaisesti. Se on hyvä kuulla. Mutta ennen kuin aloitamme, haluan kertoa vielä jotain. Olemme kirjoittaneet ensimmäisen kirjamme. Se kertoo tarinoita Suomen arjesta. Hauskoja, tyypillisiä tilanteita, jotka tunnet tai koet pian itse. Ja aivan kuten tässä podcastissa, myös kirjassa näet, miten ihmiset oikeasti puhuvat. Näet, miten keskustelut syntyvät, miten reagoidaan ja miten puhutaan suunnitelmista tai tulevaisuudesta. Näiden tarinoiden avulla voit oppia suomea hauskasti ja valmistautua oikeisiin arkitilanteisiin. Kun ostat kirjan, tuet tätä podcastia todella paljon ja autat meitä tekemään lisää sisältöä. Kiitos paljon siitä. Nyt aloitetaan. Kuvittele tavallinen tilanne. Joku kysyy sinulta, mitä teet huomenna. Kyllä, sitä tapahtuu usein. Moni oppija miettii silloin pitkään. He haluavat tehdä täydellisen lauseen, mutta sitä et tarvitse. Sanot vain, teen töitä huomenna tai tapaan huomenna ystävän. Tapaan huomenna ystävän. Täydellistä, lyhyt ja selkeä. Juuri näin puhutaan arjessa. Tärkeää on vain pieni sana, kuten huomenna, myöhemmin, tänä iltana tai ensi viikolla. Tämä sana näyttää, että puhut tulevaisuudesta. Siis tämä pieni sana on avain. Aivan. Ilman tätä sanaa lause kuulostaa presenssiltä. Tämän sanan kanssa on selvää, että puhutaan tulevaisuudesta. Annan sinulle esimerkin. Mä menen elokuviin. Se voi olla nyt tai yleisesti. Mutta jos sanon, menen huomenna elokuviin, silloin asia on selvä. Kyllä, se käy järkeen. Voit käyttää tätä kaikkeen. Opiskelen huomenna suomea. Mä teen ensi viikolla paljon töitä. Matkustan ensi vuonna Italiaan. Matkustan ensi vuonna Italiaan. Tosi hyvä. Tehdään tämä nyt yhdessä. Puhukaa kaikki ääneen. Sano. Teen töitä huomenna. Teen töitä huomenna. Nyt. Minulla on ensi viikolla paljon tekemistä. Minulla on ensi viikolla paljon tekemistä. Tosi hyvä. Nyt. Matkustan ensi vuonna. Matkustan ensi vuonna. Täydellistä. Juuri näin helppoa se on. Annan sinulle vielä yhden pienen arkitilanteen. Olet ystävien kanssa ja joku kysyy, mitä teet viikonloppuna. Kyllä, tuttu tilanne. Sanot, menen viikonloppuna elokuviin. Tapaan ystäviä. Tulee rentoa. Tapaan ystäviä. Tulee rentoa. Tosi hyvä. Se kuulostaa niin rennolta ja luonnolliselta. Vielä yksi tärkeä asia. Voit käyttää myös useita lyhyitä lauseita. Se tekee sinusta varmemman ja nopeamman. Esimerkiksi teen töitä huomenna. Paljon tekemistä. Sen jälkeen tapaan ystävän. Sen jälkeen tapaan ystävän. Täydellistä. Se on aivan luonnollinen flow. Huomaan, että minun tarvitsee miettiä vähemmän. Juuri niin. Se on tavoite. Sinun pitää voida reagoida nopeasti ja tuntea olosi hyväksi. Sukellamme seuraavassa kappaleessa syvemmälle. Siellä näytän, miten voit puhua suunnitelmistasi pidempään ilman monimutkaisuutta. Hyvä, mennään nyt askel eteenpäin. Ensimmäisessä osassa opit tekemään yksinkertaisia lauseita tulevaisuudesta.
Nyt katsomme, miten voit kertoa enemmän. Siis miten puhut suunnitelmistasi ilman monimutkaisuutta. Kyllä, juuri tätä tarvitsen. Voin sanoa yhden lauseen, mutta sitten pysähdyn. Se on ihan normaalia. Tässä moni oppija tekee aina saman virheen. He yrittävät laittaa kaiken yhteen pitkään lauseeseen. He haluavat yhdistää kaiken täydellisesti. Juuri se jumittaa sinut. Kyllä, huomaan sen. Mietin liikaa. Aivan. Siksi vaihdamme nyt strategiaasi, et enää ajattele yhtä pitkää lausetta. Ajattelet pienin askelin, yksi ajatus per lause. Eli kuin pienet palikat. Aivan. Kuvittele, että rakennat jotain legoilla. Otat palikan kerrallaan. Kieli toimii samoin. Annan sinulle tyypillisen tilanteen. Joku kysyy sinulta, mitä teet huomenna. Moni oppija haluaa sanoa, huomenna teen töitä koko päivän, koska minulla on paljon tapaamisia ja sen jälkeen tapaan vielä ystävän. Se on oikein, mutta vaikea sanoa. Kyllä, yrittäisin juuri niin. Paljon helpompi on, teen töitä huomenna, paljon tapaamisia, sen jälkeen tapaan ystävän. 3 pientä lausetta. Selkeätä ja luonnollista. Kyllä, se tuntuu heti helpommalta. Aivan. Ja nyt menemme vielä askeleen pidemmälle. Voit myös laajentaa ajatuksiasi. Voit antaa enemmän yksityiskohtia, mutta silti lyhyissä lauseissa. Esimerkiksi teen töitä huomenna. Paljon tapaamisia, tulee stressaavaa. Sen jälkeen tapaan ystävän, tulee parempaa. Tulee stressaavaa, tulee parempaa. Se on siistiä. Aivan. Ne ovat pieniä lisätietoja, ne tekevät kielestäsi elävämpää. Annan sinulle vielä toisen tilanteen. Joku kysyy, mitä teet viikonloppuna? Ok, Sanot, viikonloppuna menen elokuviin, tapaan ystäviä, ehkä menen syömään, tulee rentoa. tulee rentoa. Tosi hyvä. Voit käyttää myös sanoja kuten ehkä. Luultavasti tai luulen. Se näyttää että se on suunnitelma, mutta ei 100% varma. Luulen, että pysyn viikonloppuna kotona. Täydellistä. Tai ehkä menen kävelylle. Ehkä menen kävelylle. Tosi hyvä. Juuri siltä se kuulostaa oikeassa elämässä. Nyt teemme pienen harjoituksen. Annan sinulle yhden kysymyksen ja vastaat useilla lyhyillä lauseilla. Ajattele pieniä askelia. Ok. Kysymys. Mitä teet ensi viikolla? Teen ensi viikolla paljon töitä. Paljon tapaamisia. Tapaan kollegoita. Tulee raskasta. Täydellistä. Hyvin luonnollinen flow. Vielä yksi kysymys. Mitä teet ensi vuonna? Matkustan ensi vuonna. Ehkä menen Italiaan. Jatkan ruotsin opiskelua. Tulee jännittävää. Tosi hyvä. Juuri sitä me haluamme. Huomaan, että voin sanoa paljon enemmän kuin ennen. Aivan. Et tarvitse siihen monimutkaisia rakenteita. Nyt tulee vielä tärkeä kohta. Voit yhdistää lauseitasi tekemättä niistä monimutkaisia. Käytä yksinkertaisia sanoja, kuten sitten, sen jälkeen tai myöhemmin. Eli pieniä yhdistäjiä. Aivan. Esimerkiksi teen töitä huomenna. Sen jälkeen menen kuntosalille, sitten tapaan ystävän, myöhemmin menen kotiin. Sen jälkeen menen kuntosalille. Sitten tapaan ystävän. Täydellistä. Se on selkeä järjestys, kaikki ymmärtävät sinua heti. Annan sinulle vielä yhden arkiesimerkin. Kuvittele, että olet toimistossa ja joku kysyy, mitä teet tänä iltana. Joo, Sanot, menen tänä iltana kotiin. Laitan ruokaa, sen jälkeen katson sarjaa, sitten menen nukkumaan. sen jälkeen katson sarjaa. Sitten menen nukkumaan. Tosi hyvä. Kerrot suunnitelmasi askel askeleelta. Se on kuin pieni tarina. Aivan. Ja tämä on tärkeä kohta.
kun puhut tulevaisuudesta, kerrot usein pienen tarinan. Mitä tapahtuu ensin, mitä tapahtuu sen jälkeen, ja tarvitset siihen vain yksinkertaisia sanoja. Se auttaa minua paljon. Nyt kaikki puhuvat mukana ääneen, sanoo mä teen töitä huomenna, paljon tekemistä. Ja sen jälkeen menen kotiin ja sitten rentoudun. Teen töitä huomenna. Paljon tekemistä. Sen jälkeen menen kotiin. Sitten rentoudun. Täydellistä. Vielä yksi esimerkki sano. Menen viikonloppuna ulos, tapaan ystäviä, ehkä menen syömään. Tulee hyvä. Menen viikonloppuna ulos. Tapaan ystäviä. Ehkä menen syömään. Tulee hyvä. Tosi hyvä. Juuri tältä luonnollinen suunnitelma kuulostaa. Huomaan, etten enää jumitu. Aivan, koska et enää yritä puhua täydellisesti, puhut vain askel askeleelta. Ja se on tavoite. Puhu selkeästi, reagoi nopeasti, ilman stressiä. Se antaa minulle todella varmuutta. Oikein hyvä. Sitten olet valmis seuraavaan kappaleeseen. Siellä katsomme, miten käyt keskusteluja tulevaisuudesta, eli miten kysyt ja reagoit luonnollisesti. Hyvä, mennään nyt vielä yksi askel eteenpäin. Tähän asti olet oppinut puhumaan omista suunnitelmistasi. Nyt katsomme, miten käyt oikeita keskusteluja tulevaisuudesta. Siis miten kysyt ja miten reagoit toisiin. Kyllä, se on tärkeää. Voin kertoa jotain, mutta keskustelut ovat vaikeampia. Juuri niin. Ja tässä tulee taas helppo sääntö. Kysy yksinkertaisia kysymyksiä ja pysy lyhyissä lauseissa. Et tarvitse monimutkaisia kysymyksiä. Kuvittele, että olet kollegoiden tai ystävien kanssa ja haluat aloittaa keskustelun. Voit vain kysyä, mitä teet huomenna? Mitä teet huomenna? Täydellistä. Tai mitä teet viikonloppuna? Mitä teet viikonloppuna? Erittäin hyvä tai vähän kauemmas. Mitä teet ensi viikolla? Mitä teet ensi viikolla? Aivan. Nämä ovat yksinkertaisia kysymyksiä, jotka toimivat aina, ja nyt tulee tärkeä osa. Kuuntelet ja reagoit, mutta teet sen taas lyhyillä lauseilla. Annan sinulle esimerkin. Kysyn sinulta, mitä teet huomenna? Teen töitä huomenna. Paljon tekemistä. Tosi hyvä. Nyt reagoin, sanon, okei. Kuulostaa stressaavalta. Sen jälkeen kysyn uuden kysymyksen tai kerron jotain itsestäni. Esimerkiksi teen myös huomenna töitä. Minullakin on paljon tekemistä. Se yhdistää keskustelun. Aivan. Näytät, että kuuntelet ja tuot myös itseäsi mukaan. Tehdään nyt pieni dialogi. Minä aloitan. Mitä teet viikonloppuna? Menen viikonloppuna ulos. Tapaan ystäviä. Tulee rentoa. Kuulostaa hyvältä. Jään kotiin. Paljon tekemistä. Okei. Mitä teet tarkalleen? Tosi hyvä. Täydellinen vastakysymys. Teen vähän töitä. Sen jälkeen rentoudun. Katson sarjaa. Kuulostaa hyvältä. Mitä sarjaa? Täydellistä. Juuri näin syntyy aito keskustelu. Huomaan, että tämä on paljon luonnollisempaa. Aivan. Nyt tulee tärkeä kohta. Sinun ei aina tarvitse antaa täydellisiä vastauksia. Voit myös vain reagoida. Esimerkiksi kuulostaa hyvältä, kuulostaa mielenkiintoiselta, tulee jännittävää tai oikeasti. Oikeasti. Juuri niin. Nämä ovat pieniä reaktioita, ne ovat todella tärkeitä. Annan sinulle esimerkin. Mä sanon. Matkustan ensi vuonna Espanjaan. Oikeasti. Kuulostaa hyvältä. Täydellistä. Sitten voit kysyä, kenen kanssa matkustat? Kenen kanssa matkustat? Tosi hyvä. Ja juuri näin keskustelu pysyy elävänä. Tehdään nyt pieni harjoitus. Puhukaa kaikki ääneen. Sano, mitä teet huomenna?
Mitä teet huomenna? Nyt, mitä teet viikonloppuna? Mitä teet viikonloppuna? Tosi hyvä. Nyt reaktio, kuulostaa hyvältä. Kuulostaa hyvältä. Nyt kysymys, mitä teet tarkalleen? Mitä teet tarkalleen? Täydellistä. Nämä ovat palikoita jokaiseen keskusteluun. Annan sinulle vielä arkitilanteen. Olet toimistossa ja joku sanoo, minulla on ensi viikolla lomaa. Ok. Sanot, oho, oikeasti kuulostaa hyvältä, minne menet? Minne menet? Täydellistä, yksinkertaista, selkeää ja luonnollista. Huomaan, että tiedän nyt, miten reagoida. Aivan. Et tarvitse monimutkaisia lauseita, tarvitset hyvät kysymykset ja helpot reaktiot. Kun yhdistät tämän lyhyisiin tulevaisuuslauseisiisi, mä voit hoitaa jokaisen keskustelun. Se antaa minulle paljon varmuutta. Nyt haluan myös tietää, mitä suunnittelet. Tosi hyvä kysymys. Käännetään roolit. Kuunnelkaa tarkasti nyt. Kuulette, miltä pidemmät lauseet kuulostavat. Okei, olen utelias. Viikonloppuna aion ottaa rauhallisesti, koska viime viikko oli raskas. Haluan levätä vähän ja viettää aikaa ystävien kanssa. Kuulostaa rennolta. Onko sinulla jo tarkkoja suunnitelmia? En vielä tarkalleen. Luulen, että tapaan muutaman ystävän. Ehkä menemme syömään tai istumme jossain ja juttelemme. Entä mitä teet sunnuntaina? Sunnuntaina jään luultavasti kotiin. Teen ruokaa. Otan omaa aikaa, jotta uusi viikko alkaa hyvin. Se kuulostaa tosi hyvältä. Miltä ensi viikosi näyttää? Ensi viikko on melko täysi, koska minulla on monta tapaamista ja useita projekteja. Silti yritän löytää joka päivä pienen hetken itselleni. Eli myös vähän stressiä. Kyllä, mutta se on hyvää stressiä, koska teen asioita, jotka ovat minulle tärkeitä. Mitä odotat ensi viikolta eniten? Odotan erityisesti tapaamista kollegan kanssa, jonka kanssa halusin työskennellä jo pitkään. Mä luulen, että siitä tulee jännittävää. Kuulostaa hyvältä. Kun mä katson pidemmälle tulevaisuuteen, mä haluan seuraavina kuukausina työskennellä enemmän omien projektieni parissa ja ottaa samalla enemmän vapautta. Eli enemmän fokusta ja enemmän vapautta. Juuri niin. Pitkällä aikavälillä haluan työskennellä niin, että olen joustava ja minulla on enemmän aikaa minulle oikeasti tärkeille asioille. Se on hieno tavoite. Kiitos. Ja kuulitte nyt, miten lauseet muuttuvat, kun niitä yhdistää hieman, mutta pitää ne silti selkeinä. Hyvä, olemme nyt tämän jakson lopussa. Kerrataan kaikki rauhassa. Tänään oli aiheena, miten puhut tulevaisuudesta. Huomisesta, viikonlopusta, ensi viikosta ja myös isoista tavoitteistasi. Ja minun täytyy sanoa, että se oli paljon helpompaa kuin kuvittelin. Juuri se on tärkein kohta. Monet oppijat luulevat tarvitsevansa monimutkaisia lauseita. Mutta arjessa ihmiset puhuvat tulevaisuudesta tosi yksinkertaisesti. Tarvitset vain aikasanan, esimerkiksi huomenna myöhemmin, ensi viikolla tai ensi vuonna. Sitten kerrot, mitä teet. Teen huomenna töitä. Tapaan viikonloppuna ystäviä. Matkustan ensi vuonna. Se on todella yksinkertaista. Aivan. Sitten menimme askeleen pidemmälle, opit, miten kerrot enemmän. Et laita kaikkea yhteen lauseeseen, käytät useita lyhyitä lauseita. Teen huomenna töitä, paljon tekemistä, sen jälkeen tapaan ystävän. Kyllä, se auttoi minua eniten. Hienoa.
Näin syntyy luonnollinen virta, et enää ajattele täydellisiä lauseita, ajattelet pieniä askelia. Ensin tämä, sitten tuo. Kuin pieni tarina. Sitten katsoimme oikeita keskusteluja, kysyt yksinkertaisia kysymyksiä, mitä teet huomenna, mitä teet viikonloppuna, mitä suunnittelet ensi viikolla. Sitten reagoit, kuuntelet, sanot pieniä sanoja, kuten kuulostaa hyvältä tai tulee rentoa, ja kysyt taas uuden kysymyksen. Se tekee keskustelusta elävän. Aivan. Se on tavoite. Ei vain puhua, vaan oikeasti kommunikoida. Lopuksi kuulit, miten kieli voi muuttua. Voit puhua myös hieman pidemmin. Voit yhdistää lauseita, mutta pysyt silti selkeänä ja ymmärrettävänä. Eli aloita yksinkertaisesti ja lisää vähitellen. Juuri niin. Askel askeleelta, ei painetta, ei stressiä. Ja nyt tärkeä tehtävä sinulle ja kaikille kuulijoille. Ok, olen valmis. Ota hetki ja ajattele ensi viikkoasi tarkasti, todella konkreettisesti. Mitä aiot tehdä? Mieti 3 asiaa. Ihan yksinkertaisia asioita. Esimerkiksi teen töitä, tapaan ystävän, menen kuntosalille. Siis pieni suunnitelma tulevaisuuteen. Aivan. Nyt tärkein osa, sano nämä lauseet ääneen. Ei vain mielessä. Oikeasti puhu kovalla äänellä. Voit tehdä sen yksin tai jonkun kanssa. Ääneen puhuminen tekee ison eron. Aivan. Jos haluat mennä pidemmälle, kysy jollekulle kysymys. Kysy vain, mitä teet huomenna? Tai mitä teet viikonloppuna? Se on hyvä harjoitus oikeassa elämässä. Aivan. Kyse on aina oikeista tilanteista. Pienet keskustelut, ei täydellisyyttä. Ja nyt vielä jotain kaikille kuuntelijoille. Kirjoita meille kommentteihin. Mitä teet huomenna, mitä teet viikonloppuna, tai mikä on suurin tavoitteesi tulevaisuudessa? Se on mielenkiintoista. Vastauksia tulee varmasti paljon. Olen varma siitä, se auttaa myös muita oppijoita. Kun näet, mitä muut sanovat, saat uusia ideoita. Ehkä luet kommentin ja ajattelet, noin minäkin voin sanoa. Kyllä, se motivoi. Juuri niin. Oppiminen ei tapahdu vain tässä podcastissa. Oppimista on myös vuorovaikutuksessa muiden kanssa. Ehkä puhumme seuraavassa jaksossa vastauksistanne. Se olisi siistiä. Ota siis hetki tämän jakson jälkeen. Kirjoita 1 lause, 2 tai 3. Sen ei tarvitse olla täydellinen, sen pitää olla vain aito. Se on hyvä motto. Aivan. Aitous on tärkeämpää kuin täydellisyys. Kiitos, että olit mukana tänään. Jatka kuuntelemista, puhu ääneen. Ajattele yksinkertaisesti, älä pelkää puhua tulevaisuudestasi. Kiitos sinulle, Petri. Tämä auttoi minua todella. Oikein mielelläni. Käykää ihmeessä katsomassa kirjamme. Uskon, että pidätte siitä. Linkki on kommenteissa. Kuullaan taas ensi kerralla. Ensi kertaan. Kuulemiin.